kauden avauksessa. Itävallan Mikael Gruber, seuraavana Wilhelm Denifl, parhaana itävaltalaisena viidentenä, Janne Ryynänen on kuudentena, Koivuranta siis johtaa, ja sieltä itävaltalainen tulee ja tyylikkäästi ylittää 130 metrin viivan, joten johto vaihtuu. Gruberhan on armoitettu hyppääjä, ja hän hyppäsi koekierroksella 120 metriä ja osoittaa hallitsevansa nämä ehkä hieman oikukkaat tuulet tänään. Rukalla 132,5 metriä. Mihail Gruber ottaa johtopaikan ja eroa syntyy Anssiin 21 sekuntia. 18.